Hirvi. Hampaaton läskityötä sä nyt. Kylmä pizzapala. Ananaksia. Tää kakkaa. Okei. Okei, aikas. No sillä, näin se lähtee. Mitä se vaan suuhun? Vitsi, se on vissi tonnikalaa juustoja, ananasta. Eurojuustoja ja mozzarellajuustoja ja jalapenoja. No. Okei, herkullista vaikka itse olenkin mutta on kyllä hyvä sama. No, tuo oli syöty. Tuli tämmönen off-topic-video, eli juomaa nyt sen tässä ei ole olemassa, niin reittyä ei tule. Mutta hyvää torstaipäivää kaikille. Se on morjes.